Iljastoari ja tän nimi on Tarmo, mikä tässä pyörähtelee meidän ympärillä. Ja nyt minä tahtoisin näyttää vähän, että minkälaisia mittareita tarvitaan asuntokaupan kuntotarkastuksessa ja yleisesti noissa sisäilma- ja kuntotutkimuksissa. Niin nyt jos me lähdetään vaikka asuntokaupan kuntotarkastuksesta, niin siinä tarvitaan, tässä on erilaisia kosteusmittareita. Tässä on 4 millin pää, noissa on 6 ja 8 millin päitä, missä on mitattua rakennekosteusta. Tässä on ilmankosteusmittari. Täällä on pintakosteuden tunnistimia erilaisia. Yhden minä olin näköjään jo hukannut tuonne työpaikalle. Tässä uusimmissa niin näihin saa, se on Bluetoothin ja niihin saa sellaisia keltaisia ja punaisia semmosia laatikoita, mutta minä en oikein tykkää niitä käyttää, ellei se ole semmonen joku iso kerrostalo, mikä pitää saada, niin siinä mä olen käyttänyt, mutta en muuten. Tässä on puun painoprosenttimittari. Niitä on erilaisia tuolla autossa vielä, kun ne ei taho aina kaikki mahtuu joka paikkaan. Eli tää mittaa kuinka monta painoprosenttia siitä puun painosta on vettä. Sitten asuntokaupan kuntotarkastuksessa tarvii vielä, tässä on mun kopokoetin, siinä on savukynä, tässä on vedenvirtausmittari, tässä on katsotaan noiden sähköjen toimivuus, testeri siihen, ja tässä on toi, mitä minä käytän veden lämpötilan mittaamiseen. Sitten täällä on erilaisia apuvälineitä, on näitä minä käytän kaatojen tarkastamiseen, kun näistä saa suoraan sen kaadon metrille, nämä laskee sen automaattisesti. Sitten täällä on tämmönen mitä me käytän vesipeltien kaatojen mittaamiseen. Näitä kameroita menee tosi paljon, niitä hajoaa, niitä ei nykyään enää tahdo saadakaan kunnolla. Ja sitten siinä on erilaisia taskulamppuja. Tää on hyvä, kun menee yläpohjaa, tän laittaa siihen alkuun, niin se yläpohja on vähän kuin oltaisiin melkein auringon valossa. Sitten on näitä otsalamppuja erilaisia tuolla on, ja näitä pienempiä lamppuja. Ja sitten hengityssuojaimia, etenkin kun menee yläpohjaan, niin jos siellä on teollisia mineraalikuituja, niin ne ärsyttää tosi pahasti. Ja sitten tuolla etukulmalla on vielä, jos me tehdään joku reikä riskirakenteeseen, niin tuossa on semmonen pora, millä tehdään, ja sitten minä laitan siihen tällaisen peitolevyn sen jälkeen päälle. Sitten jos mennään sisäilmapuolelle, niin sitten me tarvitaan vielä enemmän täältä. Siinä on yksi erittäin tärkeä, on sisäilmapuolella, on lämpökamera. Se lämpökamerat jaetaan 3 luokkaa, ja tää on ykkösluokan kamera. Ennen vanhaa enemmän käytettiin näitä pintalämpömittareita. Nykyään ei tule niitä oikein niin enää käytettyä, kun tuo lämpökamera on sen verran parempi. Sitten tässä on ilmanpaineen mittari, eli meidän pitää katsoa ulkoseinän ja eri rakenteiden yli ilmanpaineita, niin me käytetään sitä. Täällä on hiilidioksidi, lämpötila ja kosteusmittari. Tää on semmonen edullinen lokkerikin samalla, että mä jätän tän useasti pariksi viikkoa jonnekin pyörimään. Ja sitten täällä on tämmönen yleismittari, mihin mä olen nyt kytkennyt ton meidän kaasun mittauksen, kun jos me tehdään merkkiainekokeita, niin me käytetään tällä, me etin mistä se vuotaa. Ja täällä meillä on tällainen kaasupullo, mistä me laitetaan pikkasen kaasua sinne, ja sitten näillä laitteilla me ohjataan sen kaasun menemistä sinne. Sitten täällä on, mikä on useasti kumpaakin on aika hyvä, niin on tollanen että tämmönen rakenneilmasin, että lähinnä siinä oikeastaan muuta varmaan hyötyy, kun että ne näkee oksia sähköä. Ja sit on erilaisia näitä tämmösiä peilejä, mitä minä käytän, jos tarvii jotain kattoa, mittaa. Siinä on yksi mitta, siellä on tällainen, ja sitten tarvii useasti sisäilmahommaselle näitä suurennuslaseja, ja tätä ne tarvii erittäin paljon, että ottaa näitä näytteitä välillä rakenteista. Ja sitten
vaikka tuntuu yksinkertaisesti, mutta lyijykynä, etenkin talvella kun oot ulkona, niin tahtoo musteet jäätyy. Sitten meillä on erilaisia endoskooppeja. Tää on tämmönen edullinen, mutta näissä on vähän huono puoli se, että niin kuin eilenkin kuntotutkimuksessa, niin alapohjan se valoteho ei taho riittää, että ennemmin sitten tahon tehdä isomman reijän ja sitten sinne saa isomman lampun, niin sitten sieltä näkyvyys paranee, mutta pienissä reijissä näistä on hyötyä. Ja sitten kun useasti ollaan tiloissa ja tehdään reikiä, niin yksi tärkeimpiä on tällainen imuri, että siellä saat siivottua omat jälkesi. Sekä että siellä käytät itse naamareita. Siinä on noit tollasia, ollaan vähän isompi mies, niin meillä on 3X tollanen suojapuku ja nämä on tosi tärkeitä. Ja sitten kypärät nää, kun me useasti työskentelen prosessiteollisuudessa, niin siellä on oltava kaikki suojaimet tosi hyvin. Niin sitten tässä on näissä kuntotutkimuksissa tämmönen Mia Pitkäranta on tehnyt erittäin hienon tällaisen rakennuksen kosteus- ja sisäänmätyksen kuntotutkimusoppaan. Sekä mitä me ollaan videossa käyty lävitse asuntokaupan suhteen, niin on kuntotarkastus asuntokaupan ohjeessa. Tää kannattaa lukea. Tässä selviää useasti mitä on ainakin pakko ollut tarkastaa. Et eihän siinä muuta. Hyvät päivänjatkoa.